Tervetuloa YouTube-katsojat! Hello my YouTube-followers! Anteeksi vaan, etten nyt laittanut mitään videota vähäksi aikaa, koska mä olen ollut reissulla. I'm sorry that I haven't put any YouTube-videos recently because I had in a journey. Joten nyt mä olen takaisin toiminnassa. Now I am back in action. Joten aloitetaanpas tästä minun lempipelistä, World of Warships. So let's start with my favorite game, World of Warships. Let's see how it goes. Hanover! Kadunkohan minut valintaa? Melkein minuutti meni tuossa. Thunderer, mitä? Satsuma! Nerokasta. Montana. Mecklenburg! Hemmetti! Mä haluaisin tuon, mutta kun ei oo resursseja sen hommaamiseen. Totta kai. Viel Glück allen. Musta valkoiset. Puna. Ei, valkoiset. Joo, on sitä aikaa nyt, kun viimeksi pelannut suoraan tähtilaivalla. Ei mikään paras idea. Mitäs siellä on? Montana, Satsuma, Mecklenburg, Kremlin, Jan Bartti ehkä tuo ongelmia, Petropavlovsk myös. Molenski tuo paljon ongelmaa. Joo. Pitää vähän miettiä, mihin mennä. C ja D välissä saattaisi olla hyvä. Terfen. Kummalta puolelta se puhuu. Siegfried! Seko hyvä laiva. Gegnerischen Zerstörer entdeckt! Kremli. Wow! Starscream! Pidän tykkini tässä. Torpedos on pakoon! Joo. En selviä tuosta. Torpedos on pakoon! Torpedos voraus! Okay.
zone. À toutes les forces présentes, capturez cette zone. Achtung, melde Zielposition. Achtung. Mitä se tarkoittaa? Mä oon kuullut sen ennenkin. Mä oon vieläkään oppinut, mikä se Achtung. Sup. Das gegnerische Team hat die Führung übernommen. Warte auf Anweisungen. Gegnerischen Zerstörer entdeckt. Oi voi. Feuer auf gegnerisches Kriegsschiff konzentrieren. Ja. A toute force. Defendez ces gegnerischen Kreuzer entdeckt. Flugzeug kehrt zum Schiff zurück. Gegnerische Schlachtschiff entdeckt. Kai vähän ahdistaa tuo. Sorry, myöhäistä. Unterstützung! Torpedos voraus! Konzentriere dich auf den Navire Enemy! Torpedos voraus! Torpedos voraus! No, pitäisi ampua takaisin, mutta mitä? Enkä renny. No tämä ei mennyt hyvin. Ei se mitään, otetaanpa seuraava matsi. Täällä oli jossakin se Mecklenburg. Uos. No vasta. Ovet yks. 19 000. Niin. Mistä mä tuon määräkin löydän? 19 000. Kiinnostavaa laivakin, mitä mä kuulun. Nuo Audidin tykit, jos muistan oikein. Ah.
Hetkinen. 305. Ja missä on Audi? Mikä oli muuten Brandenburg? No samapa se. Mä patan tämän! Tällä en oo pelannut vähän aikaa. Brandenburg. Jaha. 8 ja 9. Niinku 7 ja 9. Niitten välissä. Oh joo, if you are a new subscriber, then you are very welcome to my YouTube channel. Welcome and enjoy the content, randomized content, whatever I do. Effektstation. Mä olen vähän heikko vielä. Ainoa parantamisen varaa, kunhan vaan oma itsensä. Asianmukainen. Mitä FPS? Mitä mun FPS hyppää noin paljon? 100. Warte auf Anweisungen. Hetkinen. Miksi mun FPS on noin korkea? Onko se hyvä vai huono? Eikö se on FPS alle 50, se on huono. Eikä 100 FPS. Selvä. Ai niin on Brandenburg. Bismarckin kokoinen taistelupiste. Battlecruiser. Tai battleship. Mutta... missä se tapahtuu? Ei muista, mistä tapahtuu mitäkin. No melkein noista saisi 2 piippuset. Melkein. Enpä muistanut katsoa, mitkä oli mun ekosysteemi tuossa päällä. Kansas. Sen tykkäihin, en halua juttua kiinni. Hei! Silloin tuo on... se kamo. Joo. Okei. Okay. Ich brauche Aufklärung. No. Joo, parantamisen varmaa. Gegnerische Schlachtschiff gesichtet! Tuli Kansas! Gegnerischen Zerstörer entdeckt! Gegnerischen Kreuzer entdeckt! Das
Torpedos auf Steuerbord! Etto tosissas! Höhe hoch! Wasser dringt schnell ein! Okei. Nyt taitaa olla pikkusen leikkikautta. Problem gelöst. Nyt kun osuis, se olisi ihan mukavaa tietysti. Stationen. Feuer auf das Ziel konzentrieren. Nyt on minun pitää käyttää näitä aivoja vähän. Sinä olit. Hyvä. Das gegnerische Team hat die Führung übernommen. Yritit ampua mua, niin voisin antaa sille vähän pikkusen palautetta viime kerrasta. Das gegnerische Team hat die Führung übernommen. Ivami. Oliko se uusi vai? Ei vitsi muista.
Tärkeitä tiedustelutietoa, kiitos. Torpedos auf Backbord. Niin se petti torpedonsa. Mitä tapahtuu jos... Oh, se on sumussa. Missäsköhän olet? Gegnerischen Flugzeugträger gesichtet. Torpedos direkt voran. Terve! Feueralarm! Wir haben einen gegnerischen Zerstörer versenkt. Torpedos auf Backbord! Problem gelöst! Okay. Ups! Kritischer Maschinenschaden! Torpedos auf Steuerbord! Ups! Mäh! Egir! Terve! Mitä tuo? Kaka. Ei pystynyt rämpäämään. Okei. Okay. Ei huono peli. Tällä menee. Ei kovin aktiivisuutta, mutta ei haittaa. Tää oli hyvä. Mitenkäs tämä toimii? Vast Ctrl J. Okei. Voi vitsi, ei pystynyt rämmäämään, koska moottori oli rikki. No niinpä tietysti. Engine bust. Hei! Mitäs täällä tapahtuu? Tämä lähti liikkeelle. Tch.
der Jugo macht. Ei, kamala! Okei! Okei, tuo ei oo mikään eilispäällä pelaaja. Tässä tulee ihan hyväkin pelaaja. Gefecht endet in 5 Minuten. Sekundäärit tuossa. Ei voi olla totta, tää oli hyvä pelaaja. Okei. Okay. No tää kävi kömpelösti. Ei huono. Aletaan. Hyvät. Mitäs? Okei. Yhden sekundäärin. Okei, tuo on jo paljon. 13 menetetty. Tästä 44 osumaa. 31,000 vahinkoa. Okei. Tää on hyvä peli. Tää oli hyvä. Katsotaan mitä seuraavalla viikolla tapahtuu.